sanomaan, jos tarvitset vähän tukiopetusta. Totta kai mä tarviin. Kato, kun mä en yhtään tajun näitä vektorilaskoja. Mä tajun niistä vielä vähemmän. Mä oon vaan yksinkertainen Bilson Maikka. No, et sä nyt niin yksinkertainen. Siinä sä oot. Mitä sä haluat? Pystyy se Matti. Mä haluan tietää, miksi sä välttelet mua. Mä soittanut sulle vaikka kuinka monta kertaa. Mähän sanoin, että meidän juttu on ohi. Mutta miksi? Sä et oo kertonut mulle mitään syytä. No, mäpä kerron. Mä en tapaile pervoja. Anteeksi, mitä? Turha leikki yllättynyttä. Mä oon kuullut, minkälainen sika sä oot. Häivy. Kuka sulle tommosta puppua syöttää? No niin, ehkä sun olisi parempi poistua nyt. Mikä sippiäinen sä olet? Meillä on tässä juttu kesken. No niin, rauhoitetaan sitten. Hetiks sä häivyt siitä? Meidän lento Balille lähtee illalla. Todellakaan lähes sun kanssa minnekään. Ihan varmasti lähdet tai tulee hakemaan. No niin, nyt me lähdetään. Tää ei kuulu sulle. Ei, kun nyt me lähdetään. Pysy muualla. Oot sä nyt ihan varma tästä? Mä voin ikinä antaa itselleni anteeksi, jos me ei yrittää ottaa kiireen. No, mitäs mä yritän suostutella Karin vielä juttelee sille? Siinä menee ihan liikaa aikaa. Mä on pakko tehdä nyt jotain. Helvetti. Pidä huoli, että pysyt jatkossa kaukana musta. Joo, ja tänne sulla on porttikielto. Menkää nyt muualle siitä. Jatka nyt ihan rauhassa matkaamaan. Oho. Tää taas selvitä ilman meitä. Mikä juttu tää nyt on? Jahas, mikäs täällä oli tilanne? Tää sankari tuli tonne riehumaan. Riehumaan? Sä et kuule täällä riehumisesta vielä mitään. Joo, vähätäis vaivas. Kannattaa tsekkaa sen taustat ihan kunnolla. Voi löytyä kaikenlaista. Vihdoinkin toi kuvautus jää kiinni. Meidän ei tarvi enää pelätä sitä.